No, hi hei. Guys. Hey kaikki. Good morning to you all. Huomenta kaikille. As some of you might know, I don't know. Kuten jotkut teistä tietää. I usually get on and do lives. Mä en yleensä tee tällaisia live-lähetyksiä. Urgency to get on this morning. Mutta tänä aamuna koin suurta tarvetta jakaa tämän tosi voimallisen jutun teidän kanssa. Kuten tiedätte, olen uskollisesti, niin kuin monet teistä, rukoillut Donald Trumpin puolesta tänä aikana ja vaalien puolesta. Ja se, mitä me ollaan nähty tapahtuvan, uskon, että Jumala hallitsee ja hän antaa meille voiton. Ja halusin tulla tänne nettiin ja jakaa teille kaikille sen, mitä Herra on mulle antanut. Herra on antanut kaksi asiaa viimeisen viikon aikana, ja tästä on aikaa. Eli yksi on tosi voimallinen uni. Ja tässä mä vähän tervehdin teitä. Moi kaikille, jotka olette just tullut. Mitä kuuluu? Tervehdys teille. Ihanaa, että tuette ja teidän rukouksista. Kiitos kaikesta, mitä tänä aikana teette. Ja nyt mennään siihen mun uneen. Noin viikko ennen vaaleja Herra vei mut voimalliseen uneen eräänä yönä. Ja mä en ole sitä jakanut vielä, koska Herra on antanut tässä välissä niin paljon muuta. Mutta viikko ennen vaaleja mä näin unen, missä mä seisoin huoneessa. Ja näin siellä, miten Donald Trump ja Joe Biden pelasivat korkean tason pokeripeliä. Mä en tiedä mitään pokerista. Mä en tiedä pelistä siis mitään. Mä en tiedä sen sääntöjä, mä en tiedä miten se toimii, mutta sen minkä mä tiesin on, eli oli korkeat panokset pelissä. Ja näin, miten Donald ja Joe oli tämän pöydän ääressä. Ja unissa esiintyvät värit, niillä on usein merkitys, joten mä näin, miten nämä miehet isti tällaisen samettisen, tumman sinisen tai sinisen pöydän, pehmeän pöydän ääressä. Ja mä koin siellä sellaisen väkevän, painavan Jumalan kirkkauden läsnäolon ja koin, että tämä oli paikka, missä Jumalan henki, Jumalan pelon henki lepäsi siellä. Ja mä koin, miten Jumalan kuninkaallisuus ja läsnäolo ja voima oli läsnä siinä huoneessa. Ja mä aloin tässä unessa seurata tätä korkeiden panosten pokeripeliä, ja Joe Biden istui siellä toisella puolella pöytää, kortit kädessään. Ja sitten hänen hallintonsa väkeä oli sitten ihmisiä, jotka oli siellä mukana. Ja näin Donald Trumpin, joka istui pöydän toisella puolella. Ja hänkin piteli korttejaan käsissään. Ja näin, miten hänen hallintonsa henkilöstö ja hengelliset neuvonantajansa, ne seisoi ja oli aivan vieressä hänen vieressään. Ja jonkun käsi oli niin kuin hänen vasemman olkapään yllä. Ei kun oikein olkapään yllä. Ja vasemman olkapään yllä oli Jumalan enkelin käsi. Ja mä koin, että tämä oli Jumalan tätä aikaa määräämä enkeli, joka teki palvelusta. Ja mä seurasin, miten tämä pokeripeli edistyi, ja se ilmapiiri oli niin raskas ja niin kuin jännittynyt, latautunut, ja mä koin, miten kansakunnan kohtalo oli niin kuin vaakakupissa, ja tosi paljon oli nyt kyseessä. Ja näin, miten Donald Trump rukoili siinä hiljaa, ja mä kuulin, miten se hänen hallintohenkilökunta rukoili kielillä hänen takanaan. Ja Joe Biden näytti heikolta, valmistautumattomalta, mutta hän yritti ylläpitää sellaista fasaadia, että hänellä on koko homma hallussa ja hän tietää, mitä hän tekee. Ja ihmiset, jotka seisoivat hänen takanaan,
ne huuteli sellaisia loukkaavia kommentteja. Ja ne yritti siten muuttaa sitä ilmapiiriä, mikä siellä oli. Ja mä aloin sitten rukoilla siinä hengessä. Ja mä sanoin, Herra, mä tiedän, että sä oot antanut Donald Trumpille voiton. Että sä oot antanut hänelle vihollisten juonien yli voiton. Ja mä rukoilin kielillä. Ja seurasin edelleen, miten nämä korkeapanoksinen peli oli käynnissä. Ja sitten mä aloin nähdä, että unessa katsoin sitä keskellä pöytää oli lähes niin kuin vuori, keko, kultaisia kolikoita. Ja tajusin, että sillä hetkellä Jumala näytti mulle, että tämä ei vaan symbolisoinut sen maan vaurautta, vaan ihan kaikkea, mitä Amerikka edustaa. Koko kansakunnan arvoa ja kohtaloa ja sen syntymäoikeutta. Ja aloin voimallisesti rukoilla hengessä ja julistaa voittoa. Ja mulla oli se tunne, että koko kansakunnan syntymäoikeus oli niin kuin siitä käytiin peliä. Ja kun yhtäkkiä mä kuulin, että joku sanoi, että nyt on aika näyttää kortit. Nyt on aika paljastaa se käsi, mikä sulla on. Ja kun mä katson ja odotan innokkaasti, että kuka nyt on voittanut pelin, näen Joe Biden. Niin, ja hän laittaa korttinsa pöydälle. Ja sitten hänen takana olevat ihmiset alkaa huutaa, yes, meillä on voitto. Me voitimme tämän pelin. Sitten mä katson Donald Trumpia. Ja hänen hallintohenkilöstö edelleen rukoilee ja huutaa Jumalan puoleen. Ja Donald Trump tekee jotain erikoista. Hän alkaa riisua kelloa. Hänellä oli kello ranteessa ja hän ottaa sen pois. Eli tässä unessa mä alan itkeä hillittömästi. Ja alan sanoa, että Herra, mitä sä oot mulle näyttämässä? Mä näen, kuinka Donald ottaa tämän kellon pois ja hän heittää sen siihen keskelle sitä kasaa kultakolikoita, mikä on pöydällä. Ja kun mä katson hänen kelloa, siinä lukee triumph, voitto. Triumphin kello. Ja kun se kello osuu niihin kolikoihin, mä näen, kuinka Donald ottaa ne kortit, mitkä hänen kädessään on, ja hän laittaa ne pöydälle näkyviin. Ja mä kuulen sanat, täysi talo. Sitten mä katson Joe Bidenin puoleen. Hän nousee ja hän alkaa huutaa ja kirota. Ja sitten oli erikoista, uskomatonta, näin kuinka Donald Trump otti käsivartensa ja halaa sitä kultakolikkokekoa, mikä on siinä, tai vuorta, mikä siinä keskellä pöytää. Ja se kello, jossa luki se triumph-voitto, niin se niin kuin vierii sitä kekoa alas ja hän poimii sen kellon ja laittaa takaisin ranteeseen. Hän katsoo aikaa ja sanoo hallintohenkilökunnalleen, että nyt on aika. Ja hän ottaa molemmat käsivartensa ja niin kuin tekee ison valtavan karhuhalauksen. Ja ne kultakolikot on niin painavia, raskaita, kun hän niitä halaa, niin hän ei kykene sitä koko kekoa vetää itse puoleensa, vaan hänen tämä hallintohenkilökunta, ne tulee yhdessä ja ne vetää tätä kekoa, tätä vaurauden kekoa, kultakolikoita, heidän puolelleen pöytään. Ja mä näen, miten nämä kultakolikot alkaa pudota Donald Trumpin syliin. Ja ne alkaa kerätä niitä myös hänen hallintohenkilökunnan
So I mean, as I'm watching this happen, I see the angel of the Lord. Ja kun mä seuraan tätä, mä näen kuinka Herran enkeli nostaa miekan Donald Trumpin pään ylle ja mä kuulen sanan voitto. Ja tämä enkeli sanoo sen triumph, riemuvoitto. I begin to shout out, ja unessa mä alan julistaa, että nyt on aika voitolle, nyt on aika riemuvoitolle. Ja siinä, sillä hetkellä unta, mä yhtäkkiä tulin ulos siitä unesta. Ja tietenkin, kun mä heräsin unesta, mä aloin rukoilla hengessä ja aloin kiittää Herraa, että sä oot antanut Donald Trumpille riemuvoiton yli hänen vihollistensa. Ja kun Herra sitten näytti mulle, kun mä aloin tätä rukoilla, Herra muistutti mua unesta, minkä jaoin pari viikkoa sitten, kun mä näin, mitä saan pinjaata roikku puussa. Ja mä kuulin, miten Herra sanoi, että varas on kutsuttu, että se maksaa takaisin 7-kertaisesti. Eli ei ole vaan taistelu käynnissä kansakunnan syntymäoikeudesta, vaan on sodan käynti vihollista vastaan maan vaurauden puolesta. Eli kuningaskunnan vaurauden siirto on tulossa. Ja tänä aamuna mä rukoilin, että Herra, että mitä sä haluat, että mä nyt oikein jaan? Ja Herra muistutti mua voimallisesta unesta, minkä Herra antoi mulle 3 vuorokautta sitten, eli vaan päivä sen vaalien jälkeen. Mä olin siis puoli unessa, puoli hereillä. Ja sitten mä taas niinku nukahdin, vaivoin uneen, ja mulla oli tosi lyhyt uni. Se oli ihmeellinen uni. Seisoin stadionilla ja tiesin, että pian mä seuraan juoksukilpailua. Ja mä näin yleisön siellä, jotka huusi. Näytti ikään kuin se olisi ollut joku Trumpin vaalitilaisuus, vaalikampanjatilaisuus. Siellä oli 2020 Trump näitä kylttejä ja plakatteja. Ja ihmiset ja yleisö huusi Trumpin puolesta. Ja sitten siellä stadionin reunoilla mä näin, kuinka median edustajat oli siellä. Ne siellä töni toisiaan päästäkseen eturivipaikoille, että ne sais parhaat kuvakulmat. Ja se ilmapiiri siinä unessa oli niin ihmeellinen. Siellä oli sellainen tosi voimakas odotuksen tunne, että tämä juoksukilpailu, mikä pian koittaa. Ja unessa mä sitten näen Joe Bidenin tulevan kentälle, ja yleisö meni hiljaiseksi. Mutta media ja kamera, ne alkoi huutaa Joe Bidenin voiton puolesta. Sitten Donald Trump astuu kentälle, ja yleisö puhkeaa huutoon, ilon huutoon ja voiton huutoihin. Ja Donald Trumpin takana mä siis seuraan, miten nämä 2 miestä ottaa paikkansa siellä kentällä valmistautuakseen tähän juoksukilpailuun. Ja mä näen sitten, miten juoksukilpailun tämä valvoja tulee. Ja silloin se pyssy, jolla ammutaan se lähtölaukaus. Ja mä sitten seuraan, miten tämä tyyppi tulee tähän uneen. Ja sitten hän nostaa kätensä, se pyssy sinne kädessä. Ja kilpailu on siis alkamaisillaan. Ja sitten nämä 2 kilpailijaa menee siihen asemiin. Ja mä seuraan Bidenia ja Trumpia. Ja yleisö huutaa ja media käy ihan hulluna. Kamera klikkaa koko ajan. Ja yhtäkkiä literally seconds before the sound, I heard the sound of the gun. Sekunteja ennen kuin se ase laukeaa, mä näen, kuinka Joe Biden lähtee juoksemaan ennenaikaisesti. Ja pari sekuntia myöhemmin se pyssyn ääni kuuluu, ja hän juoksee. Eli laukaisi kuuluu ja Trumpkin lähtee. Ja yleisö huutaa, että tämä oli väärä lähtö, varas lähtö, mutta media huutaa, että juokse, juokse, juokse. Ja yleisö huutaa, että varas lähtö, pitää hylätä. Ja media huutaa, että Joe, juokse, juokse, sulla on se. Ja Joe juoksee.
Ja Trump juoksee. Eli unessa mä nyt sitten seuraan tätä juoksuvalvoja, tätä tuomaria, että mitäs hän aikoo tehdä. Ja hän on täysin tietämätön ymmällään. Ja hän ei niinku yhtään huomioi, miten kansa huutaa, että on varas lähtö. Ja vilppiä. Ja kun nämä kaksi miestä alkaa juosta kilpailua koko ajan unessa, eli sen tuomarin olisi pitänyt pysäyttää, että tämä Joe Biden hylätään. Ja mä näen, että Trump on Joen takana. Ja mä näen, että Trump kirii sitä matkaa ja lähestyy Joeta. Ja mä tiesin, että kulman takana on maaliviiva. Ja sitten huudetaan siinä, että hei, tämä pitäisi hylätä. Tämä on niin varas lähtö. Ja minäkin huudan, että hei, tämä on vilppiä. Ja mä näen hengessä maaliviivan. Mä näen, miten Joe Biden tulee. Ja menee maaliviivan yli, ja Trump on noin 3 askelta hänen perässään, ja Joe Biden siis voittaa kisan. Ja sitten kaikki siinä unessa tuntuu oikein, että ilmat menee pihalle, ja tuntuu, että hei, mitä nyt? Et media huutaa, että Joe, sä voitit. Kamerat käy. Ja voiton huudot Joelle kuuluu ja raikuu. Ja yleisö edelleen huutaa, että vilppiä, hylätkää. Ja mä näen, miten Joe Biden juoksee jonkun pöydän luo, ja sen pöydän takana on 9 tuomaria, tämän juoksun tuomaria. Mun mielestä tämä numero 9 kuvaa jotain muutakin. Se myös liittyy syntymiseen ja se liittyy myös tuomioon. Se myös liittyy näihin 9 ylimmän korkeuden tuomariin. Ja Joe sit odottaa, että hänelle annetaan se voitto, voittotunnustus tästä kilpailusta, jonka hän on voittanut. Ja mä seuraan, miten nämä 9 tuomaria seuraa niitä näyttöjään ja juttelevat keskenään, mitä tapahtui ja miten tämä kilpailu voitettiin. Ja mä näen, kuinka yksi tuomari nousee ja katsoo Joe Bidenia ja sanoo, sä ehkä juoksit kilpailun, mutta sut on hylästy. Eli hän sanoo Joelle, sinä juoksit kilpailun, mutta sinut on hylätty, suoritus on hylätty. Silloin mä tajusin selkeästi, miten Herra näytti, että taas kerran Trump oli voittanut kilpailun. Ja mä halusin jakaa teille nämä molemmat unet, sillä mä koen, että tämä ensimmäinen uni voimakkaasti puhuu siitä, miten kuningaskunnan vauraus siirretään ja vihollisen omaisuus on, niin kuin siirretään vanhurskaille. Ja mä oon jakanut jotain elefanteista ja aaseistakin aiemmin. Herra tekee nyt jotain jännittävää, ihmeellistä työtä tänä aikana. Ja te, jotka rukoilette ja käytte sodankäyntiä, pitäkää maanne, älkää perääntykö, älkää antako periksi, pitäkää teidän asemapaikkanne, tunkekaa korkonne syvälle, pitäkää kantapäät syvällä siellä. Nyt on aika ottaa maa haltuun, ottaa maa uudelleen haltuun. Herra antaa voiton. Ja se ensimmäinen uni, missä se Trumpin kello oli, mä koin, että se oli niin profetaalisesti merkityksellistä, että nyt on aika. Aika on nyt voitolle. Nyt on aika riemuvoitolle. Ja Herra antaa meille tämän voiton, tämän riemuvoiton. Herra on puhunut mulle niin selkeästi viime päivien aikana siitä, miten israelilaiset, kun ne tuli punaisen meren ääreen rannalle, ja miten Egyptin armeija oli perässä ja oli valmiina viemään heidät takaisin orjuuteen, takaisin Egyptin orjuuteen. Ja ne katsoi sitä merta, joka näytti ylitse pääsemättömältä.
Ja silti Jumala nosti vapauttajan. Ja mä uskon, että Jumala tässä ajassa Amerikassa vapauttaa vapautuksen tämän kansakunnan ylle. Mä uskon, että Jumala nostaa vapauttajia kansan keskellä. He tietävät, keitä he on, miksi heitä on kutsuttu. Jumala nostaa tämän jäännöksen, joka tuntee identiteettinsä, tuntee auktoriteettinsä. Ja mä näen tämän auktoriteetin sauvan, joka nostetaan, ja se tuuli, joka nousee maasta tässä ajassa. Ja mä näen, miten Jumala tuo erotuksen, voiton ja riemuvoiton Jumalan kansalle. Tämä ei ole aika, milloin meidän tulee mennä takaisin Egyptin orjuuteen. Amerikka, mä julistan sulle, ei ole aika palata Egyptiin. Ei ole aika mennä takaisin orjuuteen, vankeuteen, sidoksiin, vaan Herra vie kuivalle maalle, vie sinut luvattuun maahasi. Ja Amerikka, mä rohkaisen sua. Jumala on sinulle tarkoitus ja suunnitelma, jota sun silmät ei ole nähnyt, ei sun korvat kuulu, eikä sun sydämessäkään on ajatus noussut siitä, mitä Jumalalla on sinulle. Ja nyt on aika, että sä alat itse julistaa voittoa. Ja on aika nostaa se auktoriteetin sauva ja ottaa auktoriteetti yli vihollisen. Pelon vihollinen ja kaiken vaan alistamisen ja vähättelyn demoni. Jumala haluaa, että sä nouset, käytät auktoriteettia vihollisen juonia vastaan. Amerikka, sun aika on tulla valoksi mäen päällä. On aika valkoisen talon olla valkeuden talo, valon talo. Voitto on maassa. Herra puhui äsken minulle muutama päivä sitten, että kuinka kauan mun kansani niin kuin heiluu kahden eri mielipiteen välissä. Mut kutsuttiin Lontooseen. En nyt mene siihen, mutta mut kutsuttiin jonkin konferenssiin. Ja edellisenä yönä, ennen kuin mä jaoin siellä konferenssissa, Herra taas näytti mulle, vei mut voimalliseen uneen, missä hän näytti mulle sen taistelun, mikä näytti Karmel-vuorella. Kuinka kauan mun kansani vaihtelee ja heiluu kahden eri mielipiteen välillä. Jos te palvelette Baalia, palvelkaa häntä. Jos te palvelette Jumalaa, palvelkaa Jumalaa. Ja mä uskon, että meidän kansa nyt seisoo kahden vaihtoehdon välillä. Ja Jumala kysyy, kenetkö sinä valitset? Valitsetko Jumalan vai valitsetko Baalin? Mä uskon, että Elian tarina kertoo meille. Elialla oli vakaumus, vahvuus, luottamus, että kun Karmel-vuorella tapahtui se näytös, niin Elialla oli rohkeus seistä siellä. Ja hän sanoi Baalin profeetoille, kuinka kauan te täytyy oikein huutaa teidän Jumalanne puoleen? Ne viilteli itseään ja huusi Baalille, joka ehkä nukkuu. Ja Elia tiesi, että hänellä oli voitto, sillä voitto oli jo voitettu hengen maailmassa. Ja sieltä Elian luottamus, päättäväisyys tuli. Ja profeetat ovat profetoineet, että Trump uudelleen valitaan toiselle kaudelle. Ja me voidaan mennä ajassa taaksepäin Kim Clementsin profetiaan, joka profetoi aikanaan kahta kautta Trumpille, presidentti Trumpille. Herra, sä oot sen puhunut ja me seistään siinä. Nyt ei ole aika alkaa epäröidä ja miettiä, että keitä me ollaan, mikä meidän identiteetti oikein on. Nyt ei ole identiteettikriisin aika. Vihollinen haluaa, että morsian miettii ja epäröi. Hän haluaa, että sulla on identiteettikriisi. Vaan meidän tulee tietää auktoriteetti virtaa siitä, että sun identiteetti on selvä, vakaa, varma. Ja me voidaan kävellä siinä, mitä meidän identiteetti on, että sä tiedät, kuka sä oot. Jos me tiedetään, keitä me ollaan, me voidaan kulkea siinä auktoriteetissa ja vallassa, mikä on täysin perustettu ja vahva.
On aika julistaa, keitä me ollaan Kristuksessa, pitää paikkamme, vallata maa. On aika Kristuksen ruumiin ottaa paikkansa. Joten halusin tämän teille jakaa. Mä koin, että tämä oli voimallinen sana tähän aikaan. En ole kirjoittanut tätä ylös. Tiedän, että mä usein niin oikein kaadan monta näkyä ja unta teidän päälle. Ja siinä on paljon pureskeltavaa, mutta mä koin tänä aamuna tämän todella voimakkaan tunteen, että pitää tulla teille kertomaan tämä kovien panoksien pokeripeli. Ja kun mä näin, että Trump heitti sen kellon siihen kultakolikkovuorelle keolle, mä tiesin unessa, että Jumala on kääntämässä pöydät viholliselle, vihollisen nenälle. Ja voinko sanoa kaikille teille profeetoille, olen teidän kanssanne, tiedän miltä tuntuu. Mä pystyn niin kuin samaistua teihin ja mä haluan tämän julkisesti sanoa, että mä tiedän miltä teistä tuntuu, kun me ollaan julkisesti tultu niin kuin esiin ja näytetty kantamme. Ja kiitos teille, jotka olette uskollisesti rohkaisseet mua, seisseet mun tukena, että jos mulla menee väärin, mä tuun nöyrästi teidän eteen Jumalan käden alla ja mä sanon, että hei, mä oon väärässä, sori, mun meni ohi, antakaa anteeksi, Herra, anna mulle anteeksi. Minä nöyryn ja minä tulen ja sanon, että olen väärässä, jos minä olen väärässä ja pyydän anteeksi silloin. Mutta haluan nyt nopeasti jakaa. Rukoilin tuossa muutama päivä sitten ja olin kuullut useammalta henkilöltä. Oli siis päivä vaalien jälkeen. Ja silloin selkeästi näytti siltä, että Trump olisi hävinnyt. Niin mä sain useita viestejä ja joku laittoi, että Veronica, eikö sua sun maine ollenkaan niin kuin huoleta? Tai sun uskottavuus? And I could feel almost ja like tunsin. Lord, how do I answer that question? Mulla oli se tunne, että Herra, miten mä vastaan tähän kysymykseen? Mä sanoin, Herra, entäs Herra, sun profeettojen maine? Entäs sun profeettojen uskottavuus? Ja Pyhä Henki sanoi mulle, heti vastasi ja sanoi, Veronica, tyttäreni, mun profeetoilla ei pitäisi olla minkäänlaista mainetta. Niiden pitäisi olla maineettomia. Ja sillä hetkellä mä ymmärsin, mitä Jumala oli sanomassa. Jos me ollaan profeettoja, ja jos me halutaan olla sellaisia, joilla on joku maine ja meillä on joku titteli, jota me kannetaan, niin silloin me ei kuljeta Herran pelon hengessä. Silloin me ollaan sellaisia, jotka yrittää ottaa Jumalan kunniaa, mutta Jumala sanoi, että hänellä on maineettomia profeettoja. Meidän ei siis tule olla maineen perään, vaan meidän pitää olla sen asian perässä, että Jumala saa kaiken kunnian siitä, mitä hän tekee. Jos on jotain, mitä minä profetoin, tai joku profeetta, joka profetoi, ja se tapahtuu ja ilmestyy, niin se on täysin Jumalan armosta. Ja kaiken kunnian tulee mennä hänelle. Jos me uskalletaankaan profeetallisena äänenä ottaa hänen kunniansa, ja tietämällä tiedän, että sellaisena, joka on oppinut kulkemaan Jumalan pelossa, niin silloin Jumala lopettaa puhumasta mulle. Niin minä olen maineeton profeetta. Minulla ei ole mainetta. Minun motiivini ei ole minun maine. Se ei ole liity siihen, miten mä rukoilen tai mitä mä profetoin. Eli me ei yritetä saada mainetta ja kunniaa, koska silloin on helppo tulla Jumalan kansan eteen ja sanoa, että hei, mul meni pieleen, tämä meni multa ohi ja mä oon väärässä. Meidän täytyy oppia, että me ei nosteta ketään jalustalle, koska silloin kun me nostetaan joku jalustalle, me tehdään hänestä epäjumala ja meistä tulee epäjumalan palvelijoita.
in the body of Christ, we are setting them up for a fall. Niin meidän ei tule nostaa ihmisiä, Jumalan palvelijoita, Kristuksen ruumiissa jalustalle, jotta ne on valmiita sieltä lankeamaan. Se on iso synti Jumalan silmissä. Meidän ei tule palvoa profeettoja, eikä katsoa profeettojen perään, vaan katsoa Jeesukseen, joka on uskomme alkaja ja päättäjä. Joten haluan sanoa teille kaikille, kiitos rakkaudestanne, kiitos rukouksistanne, rakastan teitä ja rukoilen teidän puolestanne. Ja haluan sanoa, että Jumala tekee aivan mahtavaa työtä tässä ajassa, tänä hetkenä, ei vain Amerikassa, vaan kaikissa maailman kansoissa. Hän erottelee, tekee erotuksen. Hän erottelee lampaat vuohista. Hän tuo tuomion vihollisen pään ylle ja pahuuden tekojen ylle tässä ajassa. Meidän ei tule pelätä tuomiota, sillä me ollaan Kristuksen vanhurskaus Jumalassa. Jumalan vanhurskaus Kristuksessa, eikä meidän tule pelätä tuomiota. Mutta samalla meidän tulee ymmärtää, että samanaikaisesti Jumala tuo tuomiota ja tuomion keskellä, joka kohtaa vihollisen töitä, me nähdään suuri sadonkorjuus sieluista, jotka tulee sisään. Ja monet teistä on lukenut sen sanan siitä kotkasta, pöllöstä ja joku muu. Siinä unessa mä näin, miten Amerikan kansaa ravistellaan. Ja se kotka oli puun latvassa, ja sitä puuta ravisteltiin. Ja sen ravistelun keskellä oli sadonkorjuuaika. Mutta sitten mustat käärmeet alkoi tippua sieltä puusta. Ja Jumala näytti, että me ollaan suuren sadonkorjun keskellä, mutta myös suuri tuomio on tulossa pimeyden tekoja kohtaan. Ja tämä on myös nöyryttävää, mutta myös innostavaa ja jännittävää nähdä ja olla tässä mukana. Joten älkäämme olko ravistettavissa, että pysymme pystyssä, olemme vakaita. Sillä tämän ravistelun keskellä Herra tekee meistä väkeviä, tukevia. Me ollaan kuningaskunnan kansalaisia. Ravistelun keskellä me ollaan täysin ankkuroituneita Kristukseen. Me ollaan meidän pelastuksemme kalliossa kiinni. Ja hänellä on ratkaisu jokaisen elämän tilanteeseen, joten mä haluan rohkaista teitä, ystävät. Jumalan tie voittaa. Tämä kuulin eilen. Minun tieni voittaa. Joten nyt mä haluan rukoilla teidän puolesta. Mä oon autossa täällä, olin asioilla. Mutta Isä, mä kiitän. Mä kiitän siitä, mitä sä teet tässä ajassa, tässä hetkessä, maan kansoissa, Isä. Kiitos, että sinä siivilöit, erottelet ja ravistelet ja nostat pintaan ja paljastat pimeyden teot tässä ajassa. Kiitos, Isä. Ravistele, ravistele, ravistele. Kunnes kaikki se, mikä ei ole sinusta, kaikki, mikä on väärää perustusta, tulee alas revityksi ja ylös revityksi. Joo, ja Herra, tee meistä niitä, jotka ei heilu, jotka ei kulje kaksimielisinä tai sellaisina, joilla on identiteettikriisi, vaan että me kuljetaan sellaisina, keitä me ollaan. Ja että me tiedetään, mitä me kannetaan, ketä me kannetaan. Isä, mä rukoilen kaikkien mun ystävien, seuraajien ja uskollisten Facebook-fanieni puolesta. Ja rukoilen, että sä vahvistat heitä, perustat heidät nyt. Annat heille sellaisen luottamuksen siihen, mitä sinä teet, miten sä hoidat asioita, miten sinä liikut tässä ajassa. Herra, perusta ja juurta heidät ihan nyt.
that never fails. Sinä olet Jumala, joka et koskaan petä. Olet aina uskollinen. Ja Herra, halutaan kiittää presidentti Donald Trumpista ja suunnitelmista, tarkoituksista, mitkä sinulla on hänelle. Ja julistan nyt profeetallisena äänenä, julistan voittoa, riemuvoittoa presidentti Trumpille. Ja hänen hallintonsa, hänen perheensä ja kaikkien koko kansan yli. Kiitos Herra, että tämän viiveen aikana sinä käännät pöydät. Ja eilen sä sanoit mulle, Veronica, muista Haamon, miten hän rakensi sen hirsipuun vahvaksi, mutta muista, kuka sinne päätyi roikkumaan. No, isä, me sanotaan kyllä sinun suunnitelmallesi, sinun tarkoituksellesi, sinun ajoituksellesi. Me sanotaan kyllä sinun ajallesi. Ja kiitos, että annat meille sen armon tähän hetkeen, että me kestetään tämä kilpailu. Niin kuin monet ovat sanoneet, että tämä on niin kuin tällainen soinen tie. Mä näen, miten tämä juoksu ja kilpailu on sellainen estejuoksu, jossa on mutkia ja kuoppia matkalla. Mutta isä, mä kiitän, että sinä olet jo päättänyt tämän juoksun meidän puolestamme. Sinä olet voittaja. Isä, mä kiitän, että ne ylös alas mutkat sinne tänne ei haittaa. Me seistään voiton paikalla, me taistellaan voitosta käsin. Sinä olet jo päättänyt ja julistanut, että vihollinen on jo hylätty. Sinä olet jo laittanut sen hylkäämisen leiman vihollisen suunnitelmien ylle. Näin mä julistan, että kaikki demoniset tehtävän annot, jotka on noussut presidentti Trumpia vastaan tai jotka tulevat hänen hallintoaan vastaan ja sinun suunnitelmiasi vastaan, niin me julistetaan näille. Me julistetaan, että Trump on hyväksytty. Sen olet hänet erottanut seisomaan tässä maassa. Ja isä, me kiitetään ja ylistetään sinua ja annetaan sulle kaikki kunnia siitä, mitä sinä teet tässä hetkessä. Älköön kyse olko meistä tai politiikasta, vaan isä, aiko se meidän silmät niin kuin Elia. Kun sen palvelija tuli pelossa juoksien, hei, armeija tulee, meitä on enemmän, niitä on liikaa meihin nähden. Niin sitten Elia rukoili, että aukaise mun palvelijan silmät. Ja Herra, sä avasit sen silmät näkemään, että enemmän oli niitä, jotka olivat heidän puolellaan, kuin niitä, jotka kävivät heitä vastaan. Joten mä rukoilen ystävieni puolesta. Ja rukoilen, että aukaise palvelijoittesi silmät. Ja kun mulla on niitä murheen ja pelon hetkiä, niin pyydän, että minunkin silmät ovat auki tuoreelle ilmestykselle siitä, miten meillä on penkeliarmeija, jotka on meille säädetty. Ja kiitetään, että enemmän niitä, jotka on meidän puolella, kuin niitä, jotka käy meitä vastaan. Me annetaan isä ylistys sulle, kirkkaus ja kunnia, ja sinun tahtosi tapahtukoon, sinun valtakuntasi tulkoon maan päälle niin kuin se on taivaassa. Perusta valtakuntasi hallinto tänne Amerikkaan. Me ei välitetä siitä, mitä media sanoo. Me hiljennetään. Jopa nyt minä hiljennän Baalin profeetat. Minä hiljennän heidän äänensä. Ja isä, mä rukoilen, että tee meistä kuuroja ja sokeita vihollisen juonille. Anna meille korvat kuulla vain, mitä taivaassa julistetaan, mitä taivas julistaa. Että silmämme näkevät vain sen, mitä taivas vapauttaa.
että me ei olla kaksimielisiä, että me ei katsota sitä, mitä Baalin profeetat media huutaa. Huutakoon ne omalle Jumalalle, joka nukkuu tai on kuollut. Ja että me tiedämme, että me palvelemme elävää Jumalaa ja me huudetaan sun puoleen, tulkoon sun tulesi kansakuntien altarille. Ja Isä, me kiitetään, kun sun tuli lankea altarille. Tiedämme, että kaikki siinä tulee tuhoutumaan. Ja Isä, me kiitetään siitä, mitä sinä teet Jeesuksen nimessä. Amen. Rakastan teitä kaikkia ja kiitos. Halusin tulla tänne ja jakaa teille tämän. Teitä on niin monta. Barbara, I don't know where you're all from, but I just Lisa Ann Morrison, Holy Fire, Kimberly Ann. Just yeah, thank you Lord. Thank you for everyone that's watching, that's listening. Kiitos Herra kaikista, jotka ovat katsoneet ja kuunnelleet. Rukoilen, että Jumalan rauha nyt koskettaa joka ikistä, että he ovat sellaisia, jotka kulkevat rauhan kengin, pistävät Jumalan sota-asun päälle joka päivä. Menkää sinne Efesolaiskirjeeseen 6 ja seiskää aseistettuna. Pitäkää aseenne päällä. Jos ei aseistus ole päällä, mulla on helppo kohde, helppo saalis. Ala julistaa, mitä taivas sanoo. Yritän saada myös nämä 2 tämän pokeripelin ja tuon juoksukilpailuunen, että mä saisin nämä kirjattua. Ylös. Eli on hylkääminen, mikä tulee vihollisen suoritukselle. Herra on tehnyt meistä voittajia. Yes, paljon rakkautta sinne, moi.